Hei, mä oon Olli Savisaari Kulosaaren meripartioista. Meidän lippukunta on noin 180 hengen meripartiolippukunta ja me tarjotaan merihenkistä toimintaa kaikille meidän jäsenille. Vuonna 2013 me ostettiin uusi vene nimeltä Flikka ja sen myötä purjehdustoiminta on lähtenyt aivan uuteen nousuun. Flikan oston jälkeen sitä varusteltiin pitkään ja varustelussa on ollut merkittävässä asemassa myös adventtikalenterista saadut tuotteet. Kiitos paljon tuosta sinulle.